että on käyttäjäystävällinen. Tässä ei tarvitse laittaa erillistä sykevyötä siihen, että saa sen sykkeen mitattua. Tässä on sisäänrakennettu GPS. Se on mukavan näköinen. Se on miellyttävä kaikin puolin käytössä. Teen töitä siis konttorissa, toimistotyötä, paljon paikalla istumista ja sen vastapainona sitten niin harrastan liikuntaa aktiivisesti erilaisia lajeja, joista yksi on tämä CrossFit, jossa salilla ollaan nyt. Mulla on Polarin M200, uusi sykekello ja kokemuksia on nyt tullut sitten useammasta eri urheilulajista sen kanssa. Mutta nyt erityisesti tämä Polar Flow silloin, kun edellisen mittarin otin ja nyt sitten tämän kanssa, niin on ollut tosi helppo käyttää. Helppo synkronoida ne tiedot tuonne koneelle. Lataus onnistuu siinä samalla. Toimii tosi hyvin ja sopii mun käyttöön niin kuin äärimmäisen hyvin. Et mä tykkään, oon käyttänyt niin kuin aina liikunnassa sykemittaria, vaikka mä tykkään ihan arjen liikunnastakin, mutta sitten kun lähtee liikkumaan niin kuin tavallaan tosissaan, niin tykkään, että siitä jää jotain dataa tai jotain tietoa, että minkälainen se harjoitus on ollut. Juoksulenkin jälkeen näen sieltä kartalta, että missä on mennyt ja sitten kun samaa lenkkiä toistaa useampaan kertaan, niin näkee sen, että miten se on mennyt aikaisemmalla kerralla verrattuna sitten siihen viimeisimpään kertaan esimerkiksi ja näkee ne sykkeet. Tässä ei ole erillistä sykevyötä, vaan se mittaa ton sykkeen ranteesta. Se tekee mun mielestä tästä, erityisesti tästä mittarista, niin kuin äärimmäisen käyttäjäystävällisen täällä CrossFitissä, niin mä en ole aikaisemmin välttämättä käyttänyt sykemittari juurikin sen vyön ja sen takia, vaan täällä tehdään paljon kuitenkin sellaisia harjoituksia, jossa ollaan vaikka lattialla, niin se, että on kaikki mahdollinen, mikä saattaisi painaa johonkin kohtaan, niin pois. Tämän uuden kellon kanssa mä oon käyttänyt sitä ihan vuorokauden ympäri. Ihan just sen takia, että näkisi sitä, että mikä se oma arkiaktiivisuus on ihan siellä työssäkin. Ja sitten myöskin nukkuessa pystyy niin kuin näkemään sen, että paljonko sitä unta pitäisi olla ja minkälainen se oma olo on sen jälkeen, kun se yö on ollut vaikka tietynlainen.